5, 4, 3, 2, 1. Aja! 150. Oikee eri 5. Paalia sisällä. Paalia sisällä. Vasen täys -7. Yli nypyn vasen täys 100. Vasen täys 5. Nypyltä oikee täys -150. Vasen täys -5. Oikee täys -5. Oikee eri 5. Ja oikee hidas jatkuu, vasen nopee. Jatkuu oikee nopee 5. Oikee täys 7. Nypyltä vasen täys 100. Vasen eri 100. Oikee täys -7. Vasen eri -200. Niin saletisti natsaa. Oikee täys -100. Vasen täys -2. Oikee täys -5. Vasen eri 5. Nypyltä oikee nopee 100. Oikee nopee 100. Oikee eri 5. Vasen nopee kirraa lopussa 5. Oikee eri nypyn yli. Jatkuu oikee eri 5. Oikee eri 2. Vasen eri 5. Ja nyppy täys 7. Vasen eri yli nypyn 2. Oikee eri 5. Ja nyppy jarru 2. Vasen nopee 5. Oikee nopee 100. Vasen nopee 100. Oikee eri 5. Ja oikee eri 5. Ja nyppyjarru jatkuu heti vasen nopee kivi sisällä. 150. Nypyltä oikee eri jatkuu vasen hidas asfaltille. Toistan, oikee eri jatkuu vasen hidas asfaltille. 150. Vasen täys 250. Oikee täys -7. Oikee täys -200. Vasen täys 100. Oikee täys 150. Neljä siellä paksuttaa vähän pois. Vasen täys 300. Ja vasen täys 250. Oikee täys miinus jatkuu, vasen täys -150. Oikee täys nypyltä, oikee laita 150. Risteys vasen nopee 150. Ja nyppy täys 150.
Oikee täys -5, silta sisällä. Vasen täys -5. Vasen täys miinus, jatkuu oikee eri. Vasen täys miinus, oikee nopee, 100. Vasen täys miinus, jatkuu oikee täys miinus, jatkuu vasen täys miinus. Yli nypyn. Minkä nypyn? Vasen täys miinus, oikee täys miinus, jatkuu vasen täys miinus. Yli nypyn 7. Vasen eri pitkä 200. Ei pidä paikkaa. Ei pidäkään. Oikee nopee, kivi sisällä 100. Oikee eri 5. Vasen eri, paalia sisällä 200. Vasen täys yli nypyn 100. Ja nyppyjarru, nypyltä vasen täys miinus 150. Oikee eri 100. Vasen eri 150. Oikee eri 7. Oikee täys 200. Ja risteys 45, oikee nopee, nypyn yli 2. Jatkuu vasen nopee, kivi sisällä 150. Oikee eri 100. Vasen hidas 2. Oikee täys 100. Oikee täys 100. Nyppy täys, jatkuu vasen täys miinus 7. Ja nyppyjarru 5. Oikee täys miinus, jatkuu vasen nopee 250. Oikee täys 5. Nyppy täys 100. Oikee nopee, jatkuu vasen nopee, kirraa lopussa. Oikee nopee 5. Vasen eri 2. Oikee nopee 5. Vasen täys 100 ja vasen nopee 5. Oikee eri 2, vasen hidas 250. Vasen hidas 250. Ja nyppy täys 350. Lämmöt on 110. Nyppy täys vasen laita 350. Ja vasen hidas 5. Ja vasen hidas kirraa 2. Oikee täys 400. Vitun lämmöt. Ikkuna auki. Oikee täys miinus 100. Ja oikee täys 150. Vasen täys miinus 7. Ja oikee hidas 150.
Nyppy täys 350. Nyppy vasen laita vähän jarrua 200. Oikee nopee 7. Oikee täys miinus 5. Oikee eri 5. Vasen nopee. Jatkuu oikee nopee 2. Vasen täys. Jatkuu oikee täys 100. Oikee täys 2. Vasen eri pitkä 5. Oikee täys miinus 5. Vasen eri 2. Oikee täys miinus. Jatkuu vasen täys miinus 100. Ja oikee täys miinus 100. Vasen nopee 5. Nyppy täys 200. Oikee nopee 300. Oikee täys miinus 200, lämpöt laskee. Vasen eri 100. Vasen eri pitkä 5. Oikee eri jatkuu vasen täys miinus 150. Oikee eri 2. Vasen nopee pitkä. Jatkuu oikee täys. Vasen nopee pitkä. Jatkuu oikee täys maali. Ja maalin jälkeen vasen eri. Selvitti. Joo.